Patakan Vikki oli tekemässä meillä kenttäsirkkelin kanssa lattialankkuja ja mä sain olla pikkupoikana lautapoikana. Vikki oli isotätini mies. Vikki sanoi talvisodasta, että kun summassa oltiin oltu, niin tultiin sieltä aika lailla siipeen saaneina ja likasina ja verisinä ja kärsineen näköisinä poiespäin, kun tuli nuoret täydennysmiehet vastaan ja ne vähän naureskeli ne täydennysmiehet, että onpa kuluneen näköisiä äijiä, vanhoja äijiä sieltä tulossa, niin rivistä oli näille nuorille sankareille huudettu, että kuulkaa, kyllä hymy hyytyy ennen kuin lammit jäätyy. Ja niin kyllä hyyty kanssa summan lähteen lohkolla tapeltiin talvisodassa 39-40. Ehkä ne kaikkein katterimmat ja kauheimmat taistelut, mitä siinä epätasaisessa tappelussa yleensä käytiinkin. Se oli hyvin todennäköisesti viidennen divisioonan porukkaa, joka sieltä Patakan Vikin tarinassa tuli poispäin. Sitä oli komentanut Seeli Isakson, tamperelainen päällikkö, joka sai johtaakseen siis turkulaisia, tarvasjokelaisia, halikkolaisia, kuusjokilaisia miehiä. Oli näiltä Varsinais-Suomen seudulta paljon Turusta tehtaan työläisiä koottua porukkaa, joka siellä kaikkia arvauksia vastaan kesti monet viikot sitä taistelua. Sitten kun heidät vaihdettiin, niin tilalle tuli sitten pirkanmaalaisia porukoita, joita sitten ei johtanutkaan pirkanmaalainen komentaja, vaan turkulainen komentaja, Paavo Paalu. Paavo Paalu oli piikkiöläisen vossikkakuskin poika. Hänen isänsä oli siis piikkiöstä ja tuli vossikkakuskiksi Turkuun. Ja Paavosta piti tulla oikein herra, hänet laitettiin kouluun, mutta ei hän lähtenytkään siihen kouluun, vaan hän lähti jääkäriksi Saksaan ja palasi sieltä sotilaana, taisteli kansalaissodassa ja sitten talvisodassa ja sitten jatkosodassa. Hän oli pienikokoinen ja ankara äijä. Väitettiin, että hän oli 165 senttinen niin kuin normaalisti, mutta hän suuttui, niin hän kasvoi 20 senttiä pituutta lisää. Paavo Paalun muistaa moni vielä hänen vanhoilla päivillään. Hän oli Sammossa töissä, pikkupäällikkö virassa ja kulki jalkapatikassa aina Sampoon töihin ja oli suurta huomiota herättämätön sotasankari. Hänen komentamansa miehet oli kyllä varsinaisia sankareita. Me ajatellaan usein, että summa petti ja juostiin kauas pois eikä mitenkään pärjätty. Tosiasiassa tämä summan tuli hemmetin jälkeen. Vielä ne äijät siellä olivat, eivät montaa kilometriä perääntyneenä, täysin henkihieverissä, mutta kuitenkin asemissa. Ei se mikään täydellinen romahdus ollut, mutta rauha oli kyllä pakko saada aikaan. Tämä muistomerkki tehtiin vasta vuonna 1965. Jussi Vikainen teki näitä kymmeniä ja kymmeniä erilaisia sankarimuistopatsaita. Ja sodan jälkeen oltiin vähän niin kuin diipadaapa, ettei tehdä nyt heti kovin suurta numeroa näistä suuremmista sotamuistoista. Mutta jo 60-luvulla isänmaallinen porukka muisteli niitä aikoja niin paljon, että uskaltauduttiin tähän Kupittajan puiston kulmaankin tekemään summan sankareille oma muistomerkki. Ja Jussi Vikainen teki tämän myllerrettyä maata ja silti kestävää rintamaa kuvaavan teoksen.